Terve! Mä olen Palovaara Jonna ja nyt mie porisen teille näistä Mauri Kunnaksen kuvasanakirjoista, jotka julkaistaan tänä päivänä pohjoisen vähemmistökielille, eli meidän kielelle, saameksi, pohjoissaameksi ja kveeniksi. Miepä näytän ensin nämä olemassa olevat kirjat, mistä se kaikki lähti. Eli kyse on tästä Mauri Kunnaksen hullunkurisesta kuvasanakirjasta. Tämä on suomi-ruotti ja suomi-englanti. Nämä on siis julkaistu 2013. Meidän idea tähän lähti, että siis mie ja Mervi Erkheikki, minun kollega, me olemme meidän kielen opettajia ja käätäjiä. Ja Mervi on vielä nyt niin kveenin kielen kanssa tekee töitä tuolla Pohjois-Norjassa ja opettaa sitä siellä. Mervi tätä oikeastaan mulle ehdotti, siitä on monta vuotta aikaa, että tämmöistä opetusmateriaalia, kun me molemmat tiedämme, että pienillä kielillä on tosi vaikea löytää sitä opetusmateriaalia, sitä joko ei ole tai sitä on tosi vähän, niin joku semmoinen perusteos, jossa on justiinsa esimerkiksi sanoja, ja siihen Mervi sanoi, että tämä Maurin kirja olisi hirveän hyvä. Tämän vuoden tammikuussa me olemme miettimään, että no nyt voisi olla hyvä hetki sille, että lähdemmekö liikkeelle tämän projektin kanssa. Otimme yhteyttä tuo Raisen Brands, joka on tekijänoikeuksista vastaa Mauri Kunnaksen tekijänoikeuksista. Mauri Kunnas oli myötämielinen siihen. Samoin tämä Raisen Brands, ja siitä se sitten lähti, me saimme luvan kääntää nämä kirjat vähemmistökielille. Sitten me lähdimme hakemaan siihen apurahaa, ja sitä onneksi saimakin. Tämän meänkielisen kirjan me käänsimme Mervin kanssa yhdessä. Mie käänsin pohjoissaamenkielisen ja Mervi sitten kveenin ja norjankielisen. Ja kun nämä kielet ei ole meille äidinkieliä, niin meillä oli tässä oikolukijat. Minun käännöksen luki, Pohjois-Saamen käännöksen luki Seija Risten Somby täältä Oulusta ja Karikasniemeltä. Mervin norjankielisen ja kveeninkieliset käännökset oikoluki sitten Lasse Davidsen tuolta Norjasta Storsletistä, eli joka kveenin kielellä se paikka on Hansin kenttä. Mä syksyllä starttasimme tämän käännösprojektin. No, minäpä näytän tässä välissä nämä oikeat kirjat, että miltä ne nyt näyttää. Tässä on meänkielinen, eikö ole aika ihana, Villin kälmi kuvasanakirja. Näyttää tältä. Mintun vihreä kansi, vaaleanpunainen tämmönen persikkaleivos oli tämä sävy, joka on täällä takana. Sitten on saamenkielinen Maske Alma Kovasatne-kirji. Tämä on pohjoissaame, vihreä, tämmönen kellanvihreä, sitruunankeltainen takakansi. Ja sitten meillä on tämä Norjan nimeke Tylletöisete Bildeordbok. Tässä on tämmönen lämpimän oranssi kansi ja vaaleansininen tuo tausta. Mistä nämä lähti sitten nämä kielivalinnat meillä? No tietenkin meidän kieli luonnollisesti oli meille molemmille, että se on yksi. Meidän kielinen on yksi niistä. Pohjoissaame oli mulle sitten, että se kans tietenkin. Ja Merville sitten tämä kveeninkielinen. No sitten, että se auttaisi mahdollisimman monia ihmisiä, niin ajattelimme, että tietenkin sen häätyy olla kolmikielinen, että kaksi kieltä ei riitä, koska nämä on useammassa maassa nämä puhujat. Tämä olemassa oleva kirja oli sitten se meidän, mihin se kaikki oli helppo lähteä rakentamaan. Eli tämä suomi-ruotti-versio. Meidän kielen lukijakunta, sitä on sekä ruottin että suomen puolella. Sitten tämä pohjoissaame, sama juttu. Pohjoissaamen puhujia on suomen ja ruottin puolella. Se
päätettiin, että Pohjois-Saame, Suomi-Ruotti on se toinen nimeke. Mutta sitten tämä Norjan nimeke, sielläkinhän on Pohjois-Saame tietenkin, mutta siellä on sitten tämä kveeni, jonka puhujia ei ole muissa maissa. Tai oikeastaan kveenin kansaksi sanotaan sitäkin, mitä on niin kuin Pohjois-Ruottissa, joskus jopa Pohjois-Suomessa. Mutta se kieli, se kveenin kieli on taas sitten semmoinen, jonka pääosa niistä puhujista on vain Norjassa. Niitä ei välttämättä olisi suomen ja ruottin kielet kauheasti auttanut, niin me päätimme, että se yksi kirja tehdään niin kuin Norjan markkinoille, ja se on tämä Norja kveeni Pohjois-Saame. Sillä lailla valikoitu nämä kieliyhdistelmät näihin. Mutta nyt poristaan näistä nimistä, että meänkielisen nimi, Villin Kälmi kuvasanakirja, se tuli aika siinä heti selville molemmille. Tämä se on se nimi. Hullunkurinen, sehän pitää sisällään semmoista no vähän kälmiä, semmoinen vekkulimainen, veikeä, iloinen ja hauska, vähän pörrö, jos meidän kielellä sanothan, eikö vain? Niin villin hän on semmoinen vahvistussana, oikein kälmi, villin kälmi meidän kielessä. Ja kälmi siihen, että tämä se on se sana, se sisältää semmoisen niinkö vekkulimaisuuden, leikittelevän sävyn. Siitä lähdettiin liikkeelle. Pohjois-saameksi mie vähän samaa sanaa siihen halusin löytää, ja sille on semmoinen vastine, koska Alpma. Siihen mie mietin erilaisia vahvistussanoja, hui, äärenamas, mutta sitten oikeastaan tämä Alpma, eli niinku kunnon oikea oikolukijan kanssa päätimä, että Alpmahan on aika hyvä semmonen vahvistussana. Siinä on tämmöistä samanlaista riimittelyä, joka sitten sopii näihin Mauri Kunnaksen tyyliin. Alpmaskelma kovvasatne kirja. Se oli tämän saamenkielisen nimen tarina. Ja sitten tästä norjankielisestä nimestä, siitä Mervi osaisi sanoa paremmin, mutta siihen kans halusimme samanlaista sanaa. Siellä oli semmoinen skielmsk, mutta sitten, ja oli siinä jotakin muitakin vaihtoehtoja meillä, mutta ne jäi sitten oikeastaan, kun tässä täytyy ottaa huomioon se, että onko sillä semmoisia negatiivisia konnotaatioita, mieleyhtymiä. Ja näissä sitten ehkä vähän oli, mutta tässä sitten nousi semmoinen tylletöisete sanaa, jota ehdotettiin sitten sieltä Norjan päästä, että se on semmoinen niinku hölynpöly tai hassun hauska hölynpöly kuvasanakirja semmoisessa leikillisessä mielessä. Siinä oli meille se norjankielinen nimi. Tässä kirjassa on näitä sanoja tosiaan aihealueittain. Täältä on numeroista lähtien, sitten on värit, ja sitten ilma ja aika, ja merilä ja kummituksia, pöykäräisiä ja niin poispäin. Kaikenlaista erityistä sanastoa löytyy. Täällä viimeisellä aukeamalla on kysymyksiä. Täällä lukee sitten vastaukset täällä sivun alalaidassa. Tämän Suomi-ruottikäännöksiin tehimme sen verran muutoksia, että ne oli alun perin käännetty niin kuin Suomen ruotti. Mutta nyt kun meillä on ne ruottin lukijat pääsääntöisesti siellä ruottin puolella, niin me halusimme laittaa semmoset sanat, mitkä on riikinruottissa käytössä. Niitä on esimerkiksi huoltoasema, bensinstation, oli niin kuin tässä suomenruottin versiossa bensinmack, me käänsimme sitten tähän, muutimme sitä käännöstä Pohjois-Saame ja meidän kieliseen, että bensiinimakki, niinhän se on meidän kielessä. Kaikille sanoille ei löytynyt luonnollisesti vastinetta näissä vähemmistökielissä,
Mutta sitten me olemme keksineet itse. Sitten me olemme vähän niin kuin nykyaikaistaneet. Nämä alkuperäiset kirjat on tehty rapea 10 vuotta aikaa, niin niissä on jotakin semmosia, esimerkiksi sukupuoliroolia on semmoset, mitä me olemme halunnut vähän neutralisoida sitten. Niin kuin täällä Free Trotti-aukeamalla on esimerkiksi tämä mittaaja, funktionär, tai se oli mittamies, niin me panimme mittaaja, että se saattaa olla mies eli vaimo, ei tehe eroa siinä. Semmosia pikkumuutoksia on kanssa tehty. Minäpä kerron vähän näistä visuaalisista muutoksista, mitä me tehimme näihin kirjoihin. Kansista me halusimme semmoset aika raikkaat, innostavat kannet tehdä näihin, että se houkuttelee sitten lukijoita, lapsia ja aikuisiakin. Meillä on 3 kieltä. Me halusimme 1 lipun lisää tänne kanteen. Minä nyt näytän esimerkkinä aina tätä meidän kielistä. Samaten liput on täällä selkämyksessä. Tänne meille graafikko muutti nämä liput. Täällä on nyt meidän flaku eli tornionlaaksolaisten lippu. Sitten me halusimme vähän tuoda tänne semmoista niinku erityistä justiinsa tälle vähemmistölle. Lentokentän paikaksi tuli Pajala, tietenkin tässä meidän kielen versiossa. Siellä on jotakin muitakin juttuja, mitkä on erityisiä, justiinsa spesiaalia niin tälle yhdelle nimekkeelle. Mutta sen, että saattaa itse löytää ne sieltä. Ja varmasti joka lukukerta löytyy lisää asioita näistä Mauri Kunnaksen ihanista piirroksista. Nyt minä haluan kiittää, tai met haluamme kiittää Mervin kanssa, ensinnäkin Mauri Kunnasta, että sinä olet ollut myötämielinen tähän. Ja minä tiedän, että tämä on Maurille merkityksellistä, että nyt nämä kirjat on saatu pienille kielille, vähemmistökielille. Raitsen Brandsille, joka edustaa Mauri Kunnaksen oikeuksia. Kiitos. Sydämellinen kiitos meidän rahoittajille. Pohjoismaiselle kulttuurirahastolle, Tornionlaakson neuvostolle, suomalais-norjalaiselle kulttuurirahastolle ja suomalais-ruottalaiselle kulttuurirahastolle. Ilman teitä tämä projekti ei olisi ollut mahdollinen. Sitten kiitos Aste Helsinki Oyn graafikolle, joka teki nämä kaikki muutokset meille näihin kirjoihin. Otavan kirjapainolle kiitos, Keuhruulle hyvälaatuisista kirjoista. Ja sitten täytyy sanoa meille itselle, hyvä Met, hyvä Mie ja Mervi. Mahtavaa, että me olemme nyt saanut tämän projektin vietyä loppuun. On aika mahtava fiilis kyllä, että Suomen tunnetuimman lastenkirjailijan teos on nyt saatu käännettyä pohjoisille vähemmistökielille. Me toivomme, että kielivähemmistöt löytää ja ottaa omiksi nämä ihanat kirjat. Toivottavasti sieltä löytyy tuttuutta, semmoista kotoisuutta, oman perän sanoja, paikkoja, niin etuoikeutettu fiilis, että on saanut olla tämmöisessä projektissa. Hei, mutta kiitoksia meidän puolesta, kaikkea hyvää ja ihanaa tunnelmallista, lämmintä, valoisaa joulun aikaa ja adventin aikaa nyt sitten kaikille sinne ruuun toiseen päähän. Heippa!